Tervetuloa Traumasummitin haastatteluun. Meillä on vieraana Kiira Korpi ja keskustelemme siitä, kuinka luoda turvaa ja lämpöä urheilu- ja liikuntaharrastuksiin. Tervetuloa mukaan, Kiira. Kiitos. Tosi kiva olla mukana. Sä vaikutat nykyään New Yorkissa ja autat muun muassa luistelijoita valmentamalla heitä. Mitä sun valmennus pitää sisällään? No lähinnä se on tuolla jäällä valmennusta, siis ihan taitoluistelun valmennusta. Ja kyllä mulla on siinä aika tällainen positiivinen tulokulma, tai ainakin toivottavasti on, ja sellaista palautetta mä oon saanut, että mä oon lukenut positiivista psykologiaa, että on siitä intoutunut, ja sitten mulla on ollut sellaisia valmentajaesikuvia, tai on edelleenkin, jolla on tosi tällainen ihmislähtöinen holistinen näkökulma siihen valmennukseen. Ja sitten kun mulla on näitä traumakokemuksia itsellä, niin myös mulla on sekin arvokas kokemus, että miten mä en halua valmentaa. Että kyllä mä toivon, että ne mun luistelijat paitsi oppii teknisesti sitä taitoluistelua, niin myös saa sellaista jotenkin kokonaisvaltaista valmennusta siihen omaan itseluottamukseen ja siihen, että miten ne niinku miten ne uskaltaa käyttää sitä omaa ääntä ja kroppaa, ja jotenkin se on se mun niin kuin tämmöinen niin kuin yleinen missio, että siinä olisi vähän tällainen niin kuin terapeuttinen kulma myöskin. Toi on aivan ihana kuulla, ja mäkin olen stalkannut ja lukenut sun tuosta valmennuksesta, lukenut sun sivuilta ja kaikkea, niin toi lähestymistapa on kyllä niin kuin, se on ihan mahtava, mikä sulla on, ja se on kyllä, mutta myöskin aika uusi, että ei sitä kauhean varmasti kauaa ole tällaista niin kuin mallia ollut, että aika kylmästi ollaan menty siihen niin kuin valmennukseen fyysiseen puoleen, mutta tämmöistä psykologista kulmaa niin aika vähän varmasti, ainakin semmoista tukevaa ja traumoihin keskittyvää juttua ei varmasti ole kauhean kauaa ollut. No joo, ei varmaan hirveän kauaa, tietenkin se riippuu vähän ehkä valmennuskulttuurista ja lajista ja tyypeistä, että voihan olla, että jotkut on tätä tehnyt jo 100 vuotta sitten, vaan päättänyt, että hän tekee näin, joku valmentaja, mutta ehkä silleen niin kuin yleisesti, kulttuurisesti tähän ollaan menty vasta niin kuin viime vuosina tai vuosikymmeninä, että esimerkiksi mun isä Rauno Korpi, ehkä jotkut ihmiset muistaa Tapparan jääkiekkovalmentajana, ja hän oli niin kuin huipulla valmennuksessaan 80-90, ehkä vielä 2000-luvulla, niin hänenkin kanssaan ollaan monta kertaa puhuttu, että silloin se oli niin kuin yliopistossa ja joka paikassa sit siellä niin kuin ihan kentällä valmennuksessa se oli se oletus, että pitää olla mahdollisimman kovaa ja mielellään vähän ehkä rikkovaa, että se tavallaan oli se niin kuin odotusarvo, että sellaista se hyvä valmennus on. Ja nyt sitten mun isäkin on sanonut, että kyllähän hän tekisi monta asiaa eri lailla näillä niin kuin uusilla tiedoilla, mitä on vaikka psykologisesta tutkimuksesta tai siitä, että mikä auttaa ihmisiä niin kuin onnistumaan suorituksissa ja sitten pidemmän päälle auttaa ihmisiä niin kuin rakentamaan sellaisen hyvän niin kuin terveyden ja itseluottamuksen ja kaiken sen. No se on juurikin näin, ja just itsekin kanssa mullakin ammattiurheilijatausta on, ja mutta kuitenkin, että eihän tästä asiasta niin kuin mulla puhuttukaan, ja itse niin kuin oivaltanut vasta viime vuosina nyt sen, että hei, että niin, että niitä traumoja on ja mitä kaikkea siellä voikaan olla, jos miettii jotain tapahtumia, kuinka isot jäljet ne on jättänytkään, niin on se hienoa saada tätä informaatiota, ainakin sitä tietoisuutta juurikin niin kuin sun valmennettavillakin myöskin, ja sitten se oma kokemus siellä. Sä oot ollut tosiaankin huippu-urheilija pienestä asti ja oot avoimesti puhunut näistä urheilun tai valmennuksen varsinkin niin kuin epäkohdista, niin millaisia epäasiallisuuksia sä oot kohdannut sun uran aikana? No onhan niitä kaiken näköistä oikeastaan, koko tämä niin kuin skaala on ollut vähän tällaista niin kuin seksuaalista häirintää ja niin kuin fyysistä tavallaan, niin kuin, no ehkä väkivaltaa on liian raju sana, mutta sellaista, että ollaan niin kuin kehotettu vaikka harjoitteleen kipeänä tai loukkaantuneena tai tällaista, että se niin kuin tavallaan on vahingoittanut jollakin tavalla sitä niin kuin fyysistä puolta, mutta sitten ehkä se kaikkein suurin komponentti on ollut se niin kuin henkinen puoli ja semmoinen psykologinen
No kai sitä voisi sanoa väkivallaksi, vaikka se kuulostaa niin kuin rajulta, vaikka niin, koska sen takia se ehkä kuulostaa rajulta, koska mä tiedän, että ne valmentajat esimerkiksi, jotka on sellaista valmennusta niin kuin harjoittanut, ei ole millään tavalla varmaan tarkoittanut, että nyt minä tässä väkivalloin valmennan, että se on ollut vaan sen ajan ja sen niin kuin taitoluistelukulttuurin juttu, mutta kyllä siihen henkisen kaltoinkohtelun tai epäasiallisen valmennuksen piiriin sit niinku lukeutui sellaista, mitä kaikkea, no vähän silleen, että voidaan niinku esimerkiksi nimitellä tai haukkua tai nolata, tai jos sä suoriudut huonosti, niin valmentaja voi täysin sit niinku, tavallaan niinku lähteä siitä tilanteesta pois henkisesti ja jättää sut niinku yksin jonkun epäonnistumisen jälkeen tai muuta, ja sitten semmoinen niinku huutaminen, että se on esimerkiksi vasta myöhemmin mä oon tajunnut, että niin, että eihän se ehkä olekaan ihan normaali, että valmentaja ihan niinku pienille lapsillekin saisi jotenkin niinku huutaa ja olla ilkeä tai just tuoda silleen niinku naurun alaseksi muiden edessä. Ja näitä mä oon niinku kokenut itse, mutta sitten melkein yhtä traumatisoivaa on ollut nähdä sit mun niinku jotain niinku luistelukollegoita, että jos heitä nöyryytetään muiden edessä, niin sitten kyllähän se tuntuu, se niinku traumatisoi niitäkin, jotka siitä sivusta sitä seuraa. Et ehkä niinku ton tyyppisiä. Niin, voisin itse asiassa alkaa erittelemään, mutta ehkä tuosta nyt saisin niinku Kyllä, yleiskuvan. ehdottomasti. Mitenkäs sitten sun on niin kuin oma suhde näihin traumoihin, että kun sä kerrot, että sulla on näitä, niin koska sä itse asiassa tajunnut sen asian, että sä varmaan ihan nuorena vielä ymmärtänyt, että ne on traumoja. Miten, koska sua on niin kuin valjennut enemmän tämä asia, onko se ollut opiskelun kautta vai onko se uralla jo ennen opiskelua, psykologian opiskelua, niin vai miten sä oot ymmärtänyt? No joo, toi on hyvä kysymys. Kyllä ne mulle valkeni aika paljon vasta sitten niinku uran jälkeen. Et sitten kun mä olin lopettanut, mä lopetin kilpailemisen 26-vuotiaana ja lopetin siis niinku täydelliseen hermoromahdukseen ja niinku fyysisesti romahdin ja henkisesti romahdin ja joka tavalla romahdin, niin sitten oli niinku pakko niinku käydä niitä omia niin kuin haavoja läpi, vaikka mä olin urheilupsykologilla käynyt jo 15-vuotiaasta asti, mutta se oli ollut tosi suorituskeskeistä, mutta sitten mä aloin käymään ihan sellaista niin ihmiskeskeistä terapiaa tai sellaista, että miten mä niin kuin selviän ylipäänsä ihmisenä, että mä oon niin jotenkin hajalla, niin sitten ehkä alkoi pikkuhiljaa, kun mä sitten sain vähän etäisyyttä siitä lajikuplasta ja siitä treenikuplasta ja kaikesta, niin sitten ja just sen positiivisen psykologian opiskelun kautta niin alkoi tulla vähän semmoinen niin kuin näkemys sieltä vähän niin kuin isommasta perspektiivistä, että että tällaisia juttuja, mitä mä oon pitänyt aivan täysin normaalina, että jollain valmentajalla on niin kuin oikeus koskea mun kroppaa miten tahansa tai haukkua mua lihavaksi ja kehottaa laihduttaa, niin kaikkea tällaista, mitä mä oon pitänyt aivan täysin normaalina, että totta kai, tämähän kuuluu tähän lajiin. Niin sitten kun alkoi muiden ihmisten kanssa juttelemaan, niin ja heidän reaktioista, mä muistan, että joskus mä oon niinku vasta siitä tajunnut, kun mä oon nähnyt muiden ihmisten reaktiot, niin sitten mä oon ollut se, että ajaa, että onko tässä jotain outoa, että sitten pikkuhiljaa kerros kerrokselta ja oon ollut siinä mielessä tosi onnekas, että on ollut mahdollisuus ja taloudelliset resurssit hakea apua ja uskallusta niin kuin pyytää apua, että en olisi todellakaan ilman muita ihmisiä sit pystynyt käsittelemään niitä. Joo, tärkeitä asioita sä sanot, ainakin mä nyt taas nostan sen esille, että itsekin on niin kuin terapian vankka kannattaja, että mun mielestä kaikkien pitäisi mennä terapiaan jossain vaiheessa elämää ainakin ja jonkun näistä keskustelemaan ammattilaisen kanssa, mutta myöskin toi muiden Joo. tuki, eli sä mainitsit tuossa lopussa, että sä oot saanut myöskin tukea muilta, että sä oot ihan yksin niin joutunut käsittelemään niitä asioita. Joo, toi on siis niin tärkeä ja mä oon samaa mieltä sun kanssa, että kyllä se jotenkin jokaiselle olisi ihan tervettä ihan samalla lailla kuin pitää fyysisestä kunnosta huolta jossain kuntosalilla ja välillä saa jonkun valmentajan apua siellä niin, että saisi sitä niin kuin psyykkistä tukea ja eihän se välttämättä tarvitse olla mikään
ammattilainen aina, toki se voi olla hyvä, mutta et olisi niitä ystäviä tai ihmisiä ylipäänsä, joilla on se niinku aika ja kyky kuunnella. Ja ainakin mulle mun mielestä kaikkein vapauttavinta siinä terapiassa on ollut se, että on just saanut niinku vuodattaa ulos ne kaikki niinku synkimmätkin ja noloimmatkin niinku ajatukset ja muut. Ja sitten, että on ollut se ihminen, jolla on ollut kyky vaan niinku vaan kuunnella, ei välttämättä sanoa edes yhtään mitään, vaan kuunnella ilman, että tarvii jotenkin tuomita tai kauhistella tai jotenkin heti korjata sua. Että ei ole mitään niin kuin, tavallaan rikkinäistä, vaikka sulla onkin näitä elämän kokemuksia. Että se on jotenkin voimaannuttavaa ollut. Ihan varmasti, ja se on juurikin noin. Ja se, että rohkaistaan myöskin muita ihmisiä, tai myöskin mä luulen, että sä oot samanlainen kuin mä siinäkin asiassa, että me uskalletaan myöskin puhua, mutta monet ei uskalla ja ajattele, että ei ne halua kuunnella mua, mutta kyllähän ystävät ainakin ja läheiset, niin kyllä ne haluaa olla tukena, mutta ei ne välttämättä tiedä, että sä haluat puhua, niin rohkeasti vaikka kysymään sitten, että voidaanko jutella tai Niinpä. voinko vuodattaa sua, niin aika moni ystävä varmasti sanoo, että totta kai. Joo, ja sitten mä uskon, että tuohon liittyen meillä on jotenkin aika hyvä semmoinen intuitio, että me aistitaan, että kenelle on turvallista puhua. Että eihän tietenkään kaikki välttämättä kunnioita niin, tai osaa niin kohdella niitä sun haavoja niin arvokkaasti kuin niitä pitäisi, mutta kyllä meillä on se intuitio sitten niin kuin tietää, että kuka on se ihminen mun elämässä. Ei se tarvitse olla kuin yksi ihminen, josta sä niin kuin tunnet, että tälle tyypille mä uskallan vähän avata tätä sydäntäni. Kyllä. Mennään takaisin tuohon valmennukseen ja niin miten sä koet, että minkälainen valmennustyyli saa parhaita puolia ihmisistä esille? No kyllä se mun mielestä on se niinku positive reinforcement, mitä me käytetään nykyään koirienkin kouluttamiseen ja kaikkeen, että enemmän kuin sillä niinku kepillä ja niinku virheisiin keskittymällä, niin enemmän niinku kannustetaan ja vahvistetaan sitä hyvää tekemistä ja niiden vahvuuksien kautta ja sellaisen ilon ja rentouden ja jotenkin sellaisen kautta mun mielestä päästään parempaan tulokseen ja ainakin jotenkin pitkäkestoisempaan niin kuin menestykseen, että menestystähän voidaan katsoa niin monelta eri niin kuin tai niin monesta eri vinkkelistä, että kyllähän pelolla valmentamalla ja pelolla johtamalla voidaan saada tuloksia nopeassa ajassa, mutta sitten pum, sieltä kyllä niin kuin crashaa aika nopeasti myös niin kuin, sinne pohjamutiin, että sitten jos haluaa sellaista niin kuin just pitkäkestoista menestystä ja vähän niin kuin laajemmasta mittakaavasta menestystä, ei pelkästään ulkoista menestystä, vaan myös niin kuin sitä sisäistä menestystä, niin sitten toi tyyli on ehkä parempi. Kyllä. Siitä tuleekin mieleen, että miten sä lähestyt sitten taas niin negatiivisia asioita ihan niin kuin valmentajana. Mä ajatellaan, että sua valmentaja, niin jos pitää kertoa tai on jotain ikävää kerrottavaa tai sellaista, mikä ei välttämättä ole sille valmennettavalle se niin positiivinen ja iloinen asia, että niitäkin varmasti on, niin miten tällä tavalla sitten autat heitä tai miten kerrot tämän asian tai tuot sen esille? Hyvä kysymys. No ihan jotenkin rehellisesti, että nyt on asia näin tai jotenkin niin kuin, niin, en mä oikein osaa sanoa sitä muuten. Mutta kyllä mä uskon, että jotenkin jos siihen on se luottamuksen suhde niin kuin kehittynyt pitkän ajan kuluessa, niin sitten vaikka siihen tuleekin jotain pientä tai vähän ikäviä asioita tai joutuu tuomaan esille jotain, niin se jotenkin niin kuin hetkauta sitä koko hommaa, että kun siihen on niin kuin rakentunut se suhde, että mä oon sen niin kuin valmennettavan puolella ja tukena, meni sitten hyvin tai huonosti tai mitä tahansa tulee, että sitten kun siinä on tämä avoimuuden kulttuuri rakentunut, niin en ole ainakaan vielä kokenut kauheaksi ongelmaksi tuollaisia, mutta voi olla, että jossain vaiheessa tulee vastaan Ja ne. tähän mulle tulee ajatus sun valmennuksesta sillä,
että mitä mä luin noita palautteitakin, mitä sä oot saanut sun asiakkaalta, niin se, että sä pystyt varmasti sun omalla energialla, personalla, mitä sä tuot siihen tilanteeseen, niin luomaan semmoisen ympäristön just, että siellä on, niin kuin, että mä en nyt, siis jotenkin sun personasta nyt tai ei välity sellaista, että mä en kuvittele sua sellaisena keppi, kauheana iloilijana huutamassa kenellekään, että sä et jotenkin, se ei vaan yhdisty mulle, niin jotenkin, että sä osaat varmasti tuoda sen tilanteen ottaa, tai se tilanne on jo sellaista, että siellä voi sanoa myöskin, että hei, ette välttämättä, että niin kuin tämä asia voi olla niin kuin kehitettävää tai jotain, niin kuin, ettei, en tiedä. Joo, mutta se on varmasti paljon siitä kiinni kyllä. Myöskin, siitä persoonasta, miten ottaa sen tilanteen haltuun, se avoimuus siellä, mitä mainitsitkin. On. Ja toi just, että kun mä teen esimerkiksi teini-ikäisten kanssa töitä, valmennan heitä, niin mä tiedän, että heidän ne niinku moodit menee vähän up and down ehkä enemmän kuin aikuisten. Niin sitten se, jos mä huomaan, että sillä nuorella ihmisellä on nyt vähän vaikea päivä tai se on jotenkin distracted tai vähän semmoinen, ehkä on ollut kotona ongelmia tai jotenkin, niin sit niissä tilanteissa, ja tätä mä oon oppinut mun niiltä valmennusidoleilta, että sitten kun mä oon ollut joskus semmoinen hermoheikko siellä jäällä, niin mulla on ollut niitä valmentajia mun elämässä, jotka on vaan niinku, ne niinku menee entistä enemmän sit siihen, niinku keskittyy siihen omaan energiaan, että se säilyy sillä niinku maadottuneena ja rauhallisena ja muuna, että ne ei niinku lähde lietsoon sitä niinku mun, tai mä en, yritän, että mä en lähde lietsoon sitä sen teini-ikäisen jotain angstia. Ja sitten pikkuhiljaa se niinku rauhoittuu se tilanne ja ehkä joku huumorin keinoin tai tehdään jotain ja sit jotenkin se niinku laukee se tilanne usein, ei tietenkään ehkä aina, mutta niin, toi on se niinku filosofia. Kyllä, joten maadottuminen on varmasti tärkeä asia juurikin, ja tätä kautta varmastikin sä luot just sitä turvaa ja lämpöä niille valmennettaville. Onko sulla jotain muita sellaisia ihan selkeitä keinoja, mitä voisi ottaa muutkin niinku vinkiksi, että vaikka omien lapsien kanssa tai vaikka asiakkaiden kanssa tai missä tahansa ympäristössä, niin kun jos on valmennettavia, niin miten sitä niin kuin turvaa ja lämpöä, niin kuin, miten sitä saa siihen luotua siihen niin urheilua? Tämäkin on ihana kysymys. No mä tein itse asiassa jonkun verran tällaista niin kuin etätyötä mun valmennettavien kanssa, joista ne ei edes tiedä, että mä teen sellaista etätyötä, mutta mä niin kuin kirjoitan itselleni usein vähän silleen, en tiedä miten mä selittäisin, että onko se niinku rukouksien omaisesti, mutta jotenkin, että mä toivon niinku heille hyvää, kun mä kirjoitan aamulla muutenkin paljon päiväkirjaa tai jotain ajatuksia, että mä käyn niiden mun valmentajien niinku valmennettavien, mä kirjoitan ehkä niiden nimet ylös siihen mun vihkoon ja sitten ehkä muutaman jonkun positiivisen ajatuksen, mitä mä toivon niille, tai mitä mä oon huomannut niistä hyvää, että tollasia, vaikka mulla ei mitään tarkoitus niille kertoa, että tällaista mä teen, mutta mä uskon, että ne sitten jotenkin aistii sen, että mä niinku toivon niille kokonaisvaltaisesti hyvää ja ajattelen niitä ja niiden parasta ihan siellä niinku jääharjoitusten ulkopuolellakin, että sitten se jotenkin niinku auttaa heitä ja sitten se ehkä auttaa mua niinku menee niihin treenitilanteisiin, ja sitten kun mä muistan sen, että tämä ei ole niinku ihan pelkästään sitä, että onnistuuko se hyppy vai ei, ja kuinka monta pistettä saadaan vai ei, vaan että siinä on tämä niinku jotenkin semmoinen, no en mä tiedä, isompikin missio, tai jotenkin, että siinä on kuitenkin tärkeämpää se, että me opitaan yhdessä ja kasvetaan ihmisinä yhdessä, koska kyllä mä opin heiltä ihan yhtä paljon koko ajan, kun he oppii multa, tai se on ainakin se mun kokemus. No, ihanasti sanottu ja ihanasti tehty, mutta se, että tuossa on varmasti jotain siitä, että sä luot se jotenkin sen energian tai jonkunnäköisen ympäristön itsellesiäkin myös, ja sitten kun sä tulet siihen tilanteeseen, niin ne hyppää siihen samaan ja tunnistaa sen myöskin jollain tasolla sitten, että jos sä olisitkin kirjoittanut kaikesta negatiivista niistä valmentavista, jota, että tämän henkilön pitää petrata tämä, koska hän on niin huono tai jotain muuta, niin se voisi myöskin näkyä sussa valmentajana. Joo, ilman muuta. Ja me niin kuin helpolla luullaan, että ne, mitä me ajatellaan tai mitä me sanotaan tai kirjoitetaan, että ne ihmiset, jotka ei kuule tai näe niitä, että ne ei jotenkin aistisi. Mutta niin kuin säkin sanoit, että ihmiset on niin hyviä
aistiin sitä niin kuin energiaa ja sanoilla yksinään, niin, että sanatkin kantaa aika paljon sellaista energiaa ja voimaa, että mä yritän olla niin kuin tarkka, mitä sanoja mä käytän mun niin kuin ajattelusta, mitä mä kirjoitan niin kuin auki tai mitä mä niin kuin päästän suustani ulos, että sehän on periaatteessa sama, että ajatteleksä sä niitä sun pään sisällä vai että sanoksä ne ulos, että niissä on kuitenkin se sama energia. Tähän kyllä mun tarvii sanoa, että positiivinen psykologia on ollut mulle ihan semmoinen life saving grace, koska mä silloin kun mä vielä kilpailin, mä olin todella jotenkin niin kuin negatiivinen ja pelkokeskeinen ja virhekeskeinen ja koko ajan vähän silleen puoli ahdistunut kaikesta, niin sitten kun mä opin, että mä voin sen saman huippu-urheilijan niin kuin sitoutumisen suunnata just sen positiivisen psykologian muiden niin kuin työkalujen avulla siihen, että mä treenaan mun mieltä niin kuin vaan ajattelen positiivisemmin, ajattelen hyvää ihmisistä ja tilanteista ja muista, että sit se on ollut kiva huomata, että siinäkin se lihas kehittyy ihan niin kuin joku fyysinen lihas. Se on juurikin näin. Tuohon liittyen varmasti tämä riittämättömyyden kulttuuri, niin mikä sulla on ehkä varmaan aikaisesti just negatiivinen ollut siellä ehkä ennen sitä positiivista psykologiaa, niin onko sulla se riittämättömyyden tunne tai mitä ajatuksia sulle tästä riittämättömyyden kulttuurista, tai mitä haluaisit sanoa siitä? No joo, se on kyllä varmaan meidän niin kuin ainakin länsimaissa tämä yleinen epidemia, että on niin kuin jatkuvasti semmoinen olo, että ei ole riittävästi tai ei ole tarpeeksi. Aina pitäisi vähän lisää sitä, vähän lisää tätä, vähän. Että kyllä se mulle tuli siinä niin kuin uran aikana tosi niin kuin hyvin esille, että mä muistan, kun mä ajattelin, että no sit jos mä pääsen Suomeen edustaa arvokisoissa, niin sit mä voin olla onnellinen. Sitten kun sitä ja sitten kun niitä mitaleja tuli ja sitten oli silleen, ei, että mä en todellakaan ole onnellisempi ehkä päinvastoin. Että sitten ne oli niin kuin hyviä sellaisia herätyksen paikkoja. Mutta kyllä se, en tiedä, pitääkö se sitten jokaisen ihmisen niin kuin itse tavallaan kokee vai voitaisiko me sitä jo niin kuin lapsille ja nuorille ihan jostain päiväkodista ja luistelukouluista asti opettaa ja tuoda esille sitä, että ei mitata niin kuin niin tarkkaan koko ajan niitä ulkoisia niin kuin mittareita ja saavutuksia, vaan siinä olisi jotenkin se sisäinen komponentti vahvemmin mukana. Kyllä. Hei, traumatietous. Niin, miten sä koet, että tarvitaanko valmennuksessa traumatietoutta? No mun mielestä traumatietoutta tarvittaisiin ihan joka puolella, että ei siitä ole todellakaan mitenkään haittaa päinvastoin, koska kyllä mä uskon, että kaikilla meillä on jonkinlaisia traumoja, jos ei nyt henkilökohtaisia isoja traumoja, niin ainakin kollektiivisia traumoja. Nyt vielä tämä elämän tai tämä maailman tilanne niin on varmaan traumatisoinut meitä sillä tavalla, että me ei oikein vielä ymmärretä sitä, että millä tavalla tämä koko pandemiameininki on meihin vaikuttanut, mutta ehdottomasti myös urheilussa se olisi tosi, tosi mun mielestä hyvä, jos sitä saataisiin lisää sinne. Ihan varmasti. Sä oot nyt toisen polven valmentaja jo, että valmennus kulkee suvussa ainakin toisen polven. Mä en tiedä, mitä sitten, onko vielä sitten siitä eteenpäin, miten valmennuskulttuuri suvussa kulkee, mutta miten sä koet, että valmennuskulttuuria voisi kehittää? No varmaan monella eri tavalla, että niin, kyllä mä uskon, että se kehittyy jotenkin luonnostaan sillä tavalla, kun nuorempi sukupolvi, ne kasvaa tietenkin erilaisessa maailmassa ja niillä on ehkä paljon vähemmän niin kuin siinä mielessä sellaista taakkaa, mitä vaikka meidän isovanhemmilla on ollut ja näin, että se niin kuin luonnostaan muuttuu heidän myötä, mutta sitten myöskin, että siellä niin kuin niissä vanhoissa rakenteissa ja siellä niin kuin johtoportaassakin, sielläkin niin kuin ymmärretään, että nyt maailma muuttuu ja tarvitaan vähän erilaisia juttuja ja sitten kun tulee se ruohonjuuritason, tavallaan tulee esille niitä epäkohtia, vaikka se onkin ikävä lukea lehdestä, että miten se valmentaja on kohdellut kaltoin lapsia, niin ne on tosi tärkeitä, että ne tulee esille, koska sitten ne on niitä tarvittavia niin kuin herättäjiä siihen, että sitten haetaan sitä niin kuin koulutusta just vaikka tähän niin kuin emotionaaliseen ja henkiseen ja psyykkiseen puoleen,
Että mä koen, että taitoluistelussakin on niin vahva osaaminen siihen niin kuin tekniseen ja miten se fyysinen keho ja miten se niin kuin mekaanisesti toimii, mutta siinä on vielä niin kuin harppaus otettavana eteenpäin, että miten sit se niin kuin ihminen kokonaisuutena ja se kaikki mikä ei näy niin kuin ulospäin, että just se henkinen ja psyykkinen puoli, että siihen tarvitaan vielä niin kuin tukea ja sitä on onneksi niin kuin näkymässä. Kyllä, ehdottomasti siis oikeaan suuntaan menossa ja sähän sitä myöskin teet ja viet sitä tärkeää asiaa eteenpäin tosi vahvasti auttamalla juurikin nuoria tyttöjä just luistelussa ja myöskin muitakin ihmisiä just näissä asioissa, tosi tärkeissä asioissa ja viet traumatietoisuutta myöskin eteenpäin. Ja minä kiitän isosti Tiina tästä haastattelusta, että olet mukana, että olet auttamassa yleensäkin tämän tärkeän asian tiimoilta ja viemässä tätä sanomaa myöskin eteenpäin. Ja kiitos osallistujien puolesta ja mun puolesta myös. Joo, kiitos Rami ja kiitos kaikille ja niin, tästä jatketaan tätä tärkeää työtä eteenpäin. Kiva, kiitos. Kiitos.